Vihreää kapitalismia ei ole. Ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuuden ja varojen ehtyminen ovat seurausta ahneudesta. Demokratialla voidaan vielä muuttaa kehityksen suunta, mutta se vaatii suuryritysten kurien laittamista. Ydinvoima on ongelma, ei ratkaisu. Ydinvoimalla ei pystytä torjumaan ilmastonmuutosta, mutta sen lisärakentaminen aiheuttaa muita ympäristöongelmia uraanin louhinnasta jätteen loppusijoitukseen. Energian säästön ja uusiutuvien lisäämisen potentiaali on valtava ja se on otettava käyttöön.